Antti Pennanen, tänään 1 piste. Minkälainen matsi nähtiin Färjestadia vastaan? No erittäin kova peli. Ruotsin huippujoukkue vastaan Suomen huippujoukkue, niin tiukoilla oltiin ja ensimmäinen erä pikkasen hankaluuksia heidän nopeiden kääntöjen kanssa, mutta sitten toiseen erään saatiin sitä vähän rauhallisemmaksi. Ja torinat on isot, mutta sitten kun aletaan katsoa maalipaikkoja, niin sit niiden valossa niin kohtuu tasainen peli kuitenkin. Et toki jouduttiin pitkin aika puolustaa ja kun päästiin 3-2 johtoon, niin sitten se meni kyllä vähän puolustustaistelusta, oma hyökkääminen ei sitten siinä ollut riittävän hyvää ja näin. Mutta erittäin kova peli ja tyytyväinen kyllä siihen, miten me parannettiin myös niin kuin meidän pelaamista, taktistakin pelaamista. Tässä sarjassa joka ilta uusi erilainen vastustaja pelillisesti. Miten opettavaisia nämä ottelut teille on? No tosi opettavaisia kyllä. Tänäänkin niin tosi nopeasti vastustaja käänti ja jätti kahta hyökkäjää ylös ja sen kanssa tosiaan niin joissain hetkissä vähän hankaluuksissa, mutta sitten toisessa ja kolmannessa erässä itse asiassa saatiin niin kuin aika hyvinkin tiettyjä vaiheita niin kuin heiltä tukittua. Mutta on totta, että tempo on sen verran kova, niin vähän tuon jaksamisen kanssakin osalla alkoi olla kolmannessa erässä vähän haasteita. Olitte varmistaneet jatkopaikan jo ennen tätä iltaa, 1 ottelu jäljellä. Tällä formaatilla, mitä sä tykkäät siitä, että jokaisella pelillä on merkitys? No joo, siis kyllä mä tykkään näistä CHL-pelistä kaiken kaikkiaan. Nämä on niin kuin urheilullisesti kovia tapahtumia ja nämä on hyviä kokemuksia ja on totta, että meillä ei enää sillä panosta tässä ollut tässä pelissä. Toki miten se näkyy, niin vaikea sanoa. Varmaan siinä alussa vähän, mutta kyllä niin kuin pelaajat niin kuin halus kuitenkin niin kuin kotiyleisössä suorittaa ja olihan se lähellä, että me ei saatu sitä 4-4-2 johtoa, mutta varmaan se jollain tavalla sitten tuossa ehkä lopussa alkoi vaikuttaa sekin asia, en tiedä, mutta mahtavia pelejähän nämä. Smithel, 2 important points for today. What makes the difference today between your team and Ilves? I mean, it was a tight game. I was happy with our first period. I was pretty happy with our third, and not so happy with the second. So, it's a tough road game. So we're happy to get out on the right side. The way you control the puck today, the way you control the game today, how close this was for your A game tonight? Yeah, like I said, I think we were good in the first and the third, not so good in the second, a little bit too naive and complicated with the puck. So, but like I said, it's a tough road game. Ilves is a really good team, so we're happy with the win. With 2 points, you basically secured your place in the playoff, but still, every game is meaningful in this league. How do you like this format? Yeah, I like it a lot. I think it's much better. So, like you said, it's one big standing, so every point counts, and you want to get us as high up as possible to get a good draw in the playoffs.